Ai että, kun on upeat maisemat. Moro! Mä oon vanha mestari. Mä pelasin rakasta lajiani jääkiekkoa yli 700 liigaottelua ja voitin 6 suomestaruutta. Nyt mä pyöritän Ari Wallin showta, jossa tutustutaan mielenkiintoisiin liigapelaajien ja johtohenkilöihin. Onpa helppoa toi mularihomma. Ei tarvi kuin seistä ja nappala koppeja ja vähän käydä jäissä. Helppoa hommaa. Täh? Mitä sä oikein sanot? No ajattelin sen verran vaan ääneen, että aika helpon näköistä toi teidän maalivarihomma. No tuu itse näyttää, jos kerran on niin helpon näköistä. No harvoin mä oon mistään haasteesta perääntynytkään, niin... Noniin. Tuoppa vehkeet, niin pistään päälle, mä rupean ottaan koppeja. Näytä malli. Noniin. Maalivahtina oleminen, minkälaista on? Miten aina puhutaan, että maalivahti hirveästi eroaa kenttäpelaajasta. Mä oon nyt kenttäpelaajan jonkun vuoden siinä pelasin, mutta en kertaakaan näissä vehkeissä maalivahtina. Niin mitä siellä maskin sisällä liikkuu ja onko ne maalivahdit oikeasti erilaisia ja yksilöurheilijoita siellä joukkueen sisällä? No en mä tiedä liikkuuko siellä maskin sisässä mitään, että sehän on yksilöllistä. Mutta en mä näe, että tässä niin kuin hirveän paljon erilaisia ollaan. Ehkä aikanaan oltu, kun on oltu villapajat päällä, otettu lämäreitä kiinni ja ei ole kypärää päässä, mutta koko ajan koen ainakin itse, että tässä meidän ammattikunnassa niin on koko ajan normaalimpia ihmisiä töissä niin sanotusti. Että tietenkin omat vaatimuksensa peli ja laji antaa ja tämmöiseen paineensietokykyyn sun muuhun ehkä, mutta ei se niin erilaista sit kuitenkaan. Niin sulle saa kumminkin puhua pelipäivinä, että sä et ole niin kuin ihan syrjäytynyt, yksinäinen. Saa puhua ja pyrin kyllä niin kuin, sanotaanko, että tässä uran mittaan on pyrkinyt kaikista semmoisista rutiineista, jotka vois niin kuin häiritä omaa suorittamista, niin on pyrkinyt niistä pääsee eroon, koska on niin paljon asioita, mihin ei voi vaikuttaa pelipäivänä peleissä, niin turha niistä sitten alkaa tekemään itselleen semmoista mörköä, että jos nyt ei mennytkään vasenluisti ennen oikeata jalkaa, niin ei se peli siitä pilalle mene. Mulla meni aika vasenluisti jalkaa, ja meni pilalle peli, jos en pistänyt vasenta. Mutta joo, se ihan jännä, kun noita maalivahtajia kumminkin on nähnyt monet tuossa uran aikana, niin mulla tuli semmoinen tunne, että jos mä keskittyisin niin paljon kuin jokut maalivahdit, mä keskittyisin itteni niin kuin keskittäisin itteni pihalle pelistä. Mä kasasin niin paljon painetta sillä keskittymisellä, että jos mä miettisin liian paljon sitä peliä, että mä en pysty enää pelaamaan, niin allekirjoitatko tommosen, että voi olla välillä huonostakin, että liikaa niin kuin miettii ja keskittyy? Varmasti joku voi tehdä niin kuin siitä isomman asian siitä tilanteesta kuin mitä se oikeasti on. Että lajihan on sama, mitä tuolla harjoituksissa tehdään ja se pitäisi siirtää peleihin, mutta jos sä et niin kuin pysty kontrolloimaan sitä jännitystilaa, onko se sitten jännityspelko vai mikä ikinä innostuneisuus. Jos joku menee yli, niin se on kyllä sitä suorittamisesta sitten poissa. Että sun pitää pystyä olemaan aika neutraali tunnetila siellä saavuttaa. Tai näin mä ainakin itse koen, että silloin mä oon parhaimmillaan, kun mua ei hetkauta mikään siellä tapahtuu. Tunteeton tila. Kyllä. Entä sitten, kun hyökkäjä tekee virheen, siellä on puolustaja ja maalivahti, jotka voi pelastaa tilanteen. Puolustaja tekee virheen, niin siellä on aina oikeastaan maalivahti, kun hyökkäjä ei ikinä puolustamassa siellä. Älä ikinä luota hyökkäjää. Onko teillä sama sanonta muuta, että älä ikinä luota puolustajaa? Joo. Ja omat on vaarallisimpia. Niin, no kyllä. Eli sitten kun puolustaja tekee virheen, maalivahti vielä paikkaamassa. Mutta kun maalivahti tekee virheen, niin se on yleensä punalappu. Ruskettaa vähän niskavilloja tuo, niin miten niistä pääsee, jos vaikka helppo maali tulee, niin miten sen pystyy tilanteen nollaan, jos se vaikka on 50 minsaa vielä peli ellei, vaikka peli on lähtenyt huonosti, niin onko tietääkseni aina, että no niin, nyt tämä meni ihan piip, että pystyykö se nousemaan niin kuin takaisin vielä peliin helpostikin vai onko se hirveän työn takana? Siinä pitää vaan tiedostaa se, että mitä siinä tapahtui siinä tilanteessa, mitä voisi tehdä paremmin ja sitä tapahtunutta ei saa takaisin. Et on vaan se seuraava kiekko, joka sieltä tulee. Se pitää taas pysäyttää. Ja mikään mennythän ei
tarkoita sitä, että jos sulla on mennyt helppo maali, että sä et saisi sitä seuraavaa kiinni. Että sun pitää vaan niin kuin pystyä ohjaamaan ne ajatukset oikeisiin asioihin. Ja kyllä siellä niin kuin totta kai joutuu tämmöisten asioiden kanssa tekemään hommia koko ajan maalissa, että sulla on se vireystila, fokus, vastoinkäymiset, hyvät suoritukset, miten sä niin kuin niiden välillä siellä niin kuin toimit siellä maalissa koko ajan. Että ei, se, semmoista se on se, näin mä koen, että maalivahtipeli. Kyllä mä nyt niin kuin nää, onko mulla kaikki nää niin kuin... Houstjalka. Ja ensin laitetaan nää, mitkä nää? Sukkanaavat. Sukkanaavat. Onko muuten nää vehkeet, sä oot kumminkin sanotaan reilu parikymmentä vuotta pelannut ja yli 10 vuotta ammattilaisena, niin kuinka paljon vehkeet on siinä aikana muuttunut? On ne aika niin kuin paljon muuttunut. Vähän todella niin kuin lyhyessäkin ajassa, mun mielestä viimeiset 5 vuotta on ollut ihan valtavaa kehitystä. Varmaan nykyisin niin kuin enemmänkin kun pelataan sillä painolla, niin, tai että onko raskas kevyt, niin ehkä jopa enemmän on mennyt siihen, että meneekö liian kevyeksi, että sitten alkaa niin kuin menee kestävyyden kanssa osittain tuntuu, että mutta pelattavuus on kyllä ihan harpannut valovuoden eteenpäin tässä niin kuin vuosien aikana. Ainakin oma ura aikana. Että. Miten se, että suojaako ne kumminkin yhtä paljon vai enemmän kuin ne vanhat vehkeet? No mun mielestä suojavuuskin on parantunut ihan älyttömästi. Että harvoin, kyllä, siis totta kai mustelmia tulee näin, mutta ei siinä määrin missä en. Että ei siellä kyllä niinku kiekkoa hirveästi pelätä tarvii. He pelattiin, Karo, yhtä aikaa Kärpissä pari vuotta, voittiin 2 mestaruutta. Sä lähit siitä Tapparaan, sitten voitit 3. mestaruuden putkeen, niin miten ne 2 mestaruus, isoa mestaruus seuraa, niin erot toisistaan ja ne pelaajat, oliko siellä niin kuin paljon samanlaisuuksia vai oliko se ihan niin kuin erilaiseen ympäristöön olisi mennyt? No kyllä mä hirveästi niissä näen semmoista samankaltaisuutta ja pelaajistossa just ja toimintatavoissa ja vaatimustaso, totta kai pelaajamateriaali oli erittäin vahva molemmissa joukkueissa ja semmoinen johtajuus ja voiton halu, että ne pisti silmää, että ne nyt ekana tuli mieleen, että en mä näe sitä niin kuin sattumana, että Kärpät ja Tappara on ollut menestyksekkäitä joukkueita viime vuosina. Että. Mikä tekee hyvän maalintekijän? Mikä sinä erottaa niin kuin sanotaan rivipelaajista sen maalinteotaidon suhteen? Ihan lajitaidot, laukauksen niin kuin laukaustaito, että miten sä joku ampuu tarkasti, joku kovaa, joku osaa peittää sen laukauksen tosi hyvin. Ja kyllä semmoinen palo siihen maalintekoon myös, että sitä oikeasti halutaan tehdä se maali, eikä silloin kun se paikka tulee, niin sitten vielä siirrellään sitä kiekkoa, että no just vaikka Laine, Pate, niin kyllähän se kuti lähtee, kun siihen paikka on ja se lähtee niin kuin, hän osaa peittää sen laukauksen älyttömän hyvin. Ihan viime hetkellä vielä pystyy kääntelemään sitä ja se lähtee kovaa, niin no on se semmoista jälkeenkin tehnyt maailmalla jo se laukaus, että ei se ihme ole. Että. Tuleeko mieleen jotain semmoista, kuka on sun uran semmoinen vaikein torjuttava? No kyllä juniorivuosina Oulussa, kun pääsin liigakärppien mukaan ja Pavel Rosacekki oli siellä, niin laukaus ei varmaan tullut. Se oli semmoinen, kun olisi märän lompakon heittänyt, mutta se oli aina riman kautta sisässä tai jostain korvan vierestä meni, että välillä teki mieli ihan luovuttaa, että laitan nyt se kiekko vaan sinne maaliin, että voi tarvitse nöyryyttää itteni täällä enempää. Siirtyy sivuun vaan ja ammuilla maali, sitten takaisin sinne ottaa. Kyllä, kyllä. Että se jäi kyllä mieleen, että siinä oli uskomaton. Mut taito myös. Pavelin kutihan ei mikään älyttömän kova tosiaan ollut, niin mikä siinä, se oli yllätyksekäs, ei tiedä yhtään, missä tulee, koska lähtee. Ja oudoista asennoista osas ampua ja just semmoisiin paikkoihin, mitkä on maalivahdille aika vaikeita, että tuohon korvien viereen ja ihan ristikkoon, että se oli taas niin kuin hyvin erilainen laukaus vaikka Patrikkiin verrattuna, että mutta maaleja voi tehdä eri tavoilla. Maaleja voi tehdä hyvinkin eri tavoilla. Onko se muuten nämä vehket, eikö näillä ole uusia sääntöjä, vähän pienentynyt vehket, ettei saa peittää niin paljon
sunkin aikana tullut jotain säännöksiä? Eihän niinku Euroopassa ole tällä hetkellä oikeastaan. Niinku NHL:ssä ne tehdään maalivahdin näiden omien ruumimittojen mukaan, että, mutta Suomessa ja täällä ei ole ihan niin tarkkaa vielä. Joo. Et tietyt maksimimitat on, mutta esim. Mäkin saisin käyttää yhtä pitkiä patjoja kuin vaikka 195 senttinen maalivahti. Okay. Se on ero. Niin. Mitäs KHL:ssä? Sulla varmaan jonkinnäköistä tarinaa. Lähit siitä Tapparan mestaruuden jälkeen. Lähit kiertelee maailmaa ja päädyt matkalas Kiinaankin. Ja se oli uusi kiekkokulttuuri. Minkälainen, tuliko avokämmen suoraan poskeen sieltä vai oliko siellä jotain jääkiekon oikein ominaispiirteitäkin siinä toiminnassa? No avokämmä ehkä voi olla jopa vähän nätisti sanoa. Kyllä se välillä niin kuin nyrkkikin saattoi sieltä tulla siinä hommassa, mutta se oli opettavainen tietenkin, että kun eihän siellä se niin kuin rakennettiin tyhjästä. Että jos miettii, että KHL:n harjoitusleirit alkaa heinäkuun alusta. Heinäkuun ekalla viikolla, niin mä olin ensimmäinen pelaaja, joka sinne sainattiin, ja se oli juhannuksen jälkeen. Et siinä niinku... Kiirussa siinä tuli sitten? Niin, viikko leiri alkuun aikaa, ja mä olin ainut pelaaja siinä sitten. Ja kun aloitettiin sitten kunnun kokoontu Vierumäelle harjoitusleirille, niin meitä oli 6 pelaajaa siinä. Et siinä oli 4 suomalaista ja 2 venäläistä, ja sinne sitten mietittiin, että mitä tässä aletaan puuhailemaan. Ja oppii arvostaa monia asioita, miten vaikka Suomessa hoitaa, mutta en missään nimessä kyllä kadu millään lailla, että sinne lähin. No, onko se vähän samalla kuin armeija, että kun armeijasta pääsee pois, niin hyviä muistoja, vaikka muista huonoja, niin no kyllä se ehkä melkein jopa silleen on. Ja sitten meillä oli tosi hyvä porukka siellä kasassa koko ajan, että se niin kuin kaikkien kommellusten läpi kyllä meitä vei, että välillä oli. Oltiin milloin missäkin lentokentällä, ihmetellään, kun eihän täällä se ole lentokonettakaan edes paikalla. Ja no ei siinä mitään, että sitten lähdettiin aina takaisin hotellille ja välillä oltiin jumissa siellä sun täällä. Mutta kausi pelattiin loppuun asti. Kausi pelattiin loppuun asti ja niin vaan kaikkia ennakkoluuloja vastaan ja odotuksia, niin päästiin playoffeihin. Että eihän varmaan kukaan olisi uskonut, että me olisi edes 10 peliä voitettu, mutta niin vaan. Hyvällä porukalla, kun päästiin yllättää kaikki, niin se oli kyllä hieno homma. Tuossa alkoi trendi kummin 2000-luvulla semmoinen, että pitkät maalivahdit vaan pärjää. Niin kuinka paljon on joutunut niin kuin tasoittamaan tietä, että ei tarvitsekaan olla semmoinen 195 senttinen ja kumminkin pystyy maalivahtina pelaamaan huipputasolla. Että tuntuuko se vieläkin, että se on semmoinen, että mitä pitemmin maalivahti, niin sitä enemmän arvostusta saa vai? Euroopassa ehkä enemmän väliä sillä, että miten sä saat oikeasti ne kiekot kiinni, eikä sillä, että oletko sä pitkä vai lyhyt, tai oikeastaan pitkä. Että Euroopassa ehkä pystyt tekemään kuitenkin uraan paremmin sillä, että vaikka et ole 195. Totta kai niin kuin, hieno nähdä, että vaikka Sarauksen Juuse, miten se pystyy Nashvillessä pelaamaan, vaikka mun kokoinen kaveri. Että totta kai hän on ihan ainutlaatuinen kyky liikkua siellä maalissa ja tommonen teknisesti loistava, mutta sitten niinku ehkä voi olla tällä hetkellä, että suuntaus on vähän ehkä kääntymässä siihen, että ei tarvi enää olla 2 metriä NHL päästäkseen, mutta kyllä mitä tuossa katoin, kun maalivahtaja varattiin NHL, niin viime kesänä, niin olisikohan, jos nyt ihan valehtelen, niin olisiko siellä ollut 1 tai 2 alle 185 senttistä, ja niitä kuitenkin varattiin jonkin verran. Että kyllä Pohjois-Amerikassa vielä on kuitenkin voimissaan semmoinen, että isompi on parempi. No, jenkki tässä yleensä kaikessa. Mm. Mm. Sen takia me ei ole lähettykään vielä. Just näin. Mikä muuten on, onko nykyään semmoinen joku tietty tyylisuunta, millä kaikki maalivahdit tulee pihalle, vai onko vielä eri tyylejä? Muistan jossain vaiheessa oli Ilveksen veskareilla oli Vesa Toskalaa ja Markus Korhosta, kun haettiin niin kuin alakautta aina. Sitten Jarmo Myllys oliko se kyllä vähän alakautta, mutta ketä oli yläkautta ottavia oli taas tällä. Ja tyylit muuttuu aina vähän niin kuin valmentajien mukaan, maalivahtivalmentajien mukaan. Ehkä jonkinlaista semmoista, ehkä vähän syvempää otetaan nykyisin ja pyritään laukaisulinjoille päästä, kun taas ehkä aikanaan tultiin, haastettiin paljon enemmän, tultiin vastaan. Että
ehkä vähän semmoista malttia on tullut maalivahtipelaamiseen mun mielestä ja semmoista, se on enemmän kontrolloitua. Onko se vastaantulo sen takia, että nykyään pelaat syöttää enemmän sivuille ja yrittää saada sieltä, vai minkä takia se on muuttunut sillä, että ei enää haasta niin paljon tulla vastaan? No varmaan sillä on se, että loputtomin vastaan tulemisella niin sä et oikein voita mitään. Et pyritään niinku optimoimaan ne, että mistä sä pystyt peittämään, mutta kuitenkin sulla on lyhyin matka liikkua seuraavaan paikkaan ja jatkopelata sitä, että jos sä oot vaikka metrin kaarelta vastassa, niin sulla on hirveä matka sieltä tolpalle ja et sä siinä hirveästi edes peitä enempää, kun sä oisit siinä kaarella seisosit. Mutta että niinku etäisyydet kasvaa sitten jatkoliikkeisiin, että siitä on tullut vähän sellaista ehkä matematiikkaa myös siihen mukaan siihen hommaan. Että vehkeet on päällä, katsotaanko miten vanha mestari liikkuu tuolla jäällä. No niin, lähdetään katsoa miten lupaukset lunastetaan. No kyllä, ai että kun onpa helpon tuntusta. Sä älät hyvin. Ei. Mä tulostan tunny auttaa. Sä kato. Mä luulen, että me lataan perhostyylillä, mutta sä ootkin koppakuoriainen selällä. Koppa. Tää on tämmönen valas. Valastyyli. Vai hyljetyyli. No, yritetään. No niin, nyt tää rupes toimiin tää homma. Anna tulla vaan! No niin. No joo. Mene kauemmas nyt vähän, niin veritellään nyt. No niin. Tolppa! Mene vielä vaan kauemmas, niin saadaan. Missäs kohtaa tuon laukausta, niin maalivahdin pitää pistää silmät kiinni. No mä laitan yleensä siinä, kun maila nousee tänne. Selvä homma. Se on ihan tässä viivalla. Viivalla ei mennyt. Mitä sä oikein teet? Muistin torjunta. Ei noita tehdä enää. Ne oli 20 vuotta sitten. Ajaa. Mites se tuo? Jäikö se? Tuuppa 2 kiekkoa, niin mä otan molemmat rankkarit kiinni. Mä oon koko ajan väärällä tolpalla. En ole kyllä kokenut tommosta ikinä. Joo, mä oon kokenut vähän ilmalta kerran nyt tässä puolessa tunnissa. Ei tää ollutkaan mulla, vaikka mä luulin, että mä oon tässäkin ihan voittamaton, mutta ei vaan mitään. Mä tän nää hommat sulle. Hei, mä siirryn takaisin tonne lehtereille ja kannustaan teitä, niin eikä se ole parempi sillä. Mä luulen kans. Huhhuh, oli kova jää. Kova homma toi maalivahdin homma. Oho. Morjesta. Nyt heti. Ei mulla mitään oo. Totta kai lähden tulee. Jes, nähdään. Moi.